Viimeinen on vähän ällöttävä. Okei. Moikka ja tervetuloa uuden Ruutuvapaata jakson pariin. Eli tämä mun Ruutuvapaata sarja perustuu mun Ruutuvapaata puuhaa leikki-ikäisille kirjaan. Ja näitä jaksoja tulee yhteensä 6 kappaletta ja jokaisessa jaksossa me tehdään joku yksi asia täältä mun kirjasta. Tässä kirjassa on 4 eri osa-aluetta, eli Ruutuvapaata tekemistä sisällä, ulkona, Ruutuvapaa automatka ja Ruutuvapaa juhla. Ja tänään me tehdään puuha tuolta Ruutuvapaa tekemistä ulkona, mutta me sovelletaan se sisätiloihin. Kyseessä on arvaa mikä. Ja tässä puuhassa lapsi sulkee silmänsä ja käteen laitetaan jokin esine tai tavara tuolta ulkoota. Ja lapsen pitää sitten arvata silmät kiinni, että mikä on kyseessä. Jotta tässä saataisiin vähän mielenkiintoisempaa katsottavaa just teille, niin mä sovelsin tätä puuhaa vähän se. Elikkä mulla on erilaisia tavaroita täältä meidän kotoutaan, ne voi olla ihan mitä vaan. Ja sen sijaan, että mä laitan ne Islan käsiin, kun hän pitää silmät kiinni, niin mä laitankin ne laatikkoon. Ja hän sieltä laatikosta tunnustelee, että mikä on kyseessä. Ja mä oon keksinyt mun omasta mielestä kaikki tosi vaikeita, niin katsotaan arvaaksi Isla niitä. Kommentoi, jos sä oot bongannut mun kirjaa jossain, ja jos sä oot ostanut sen, niin ota storyin kuva siitä, kun te teette jotain tämän kirjan puuhista, tai ihan vaan tästä kirjasta, tai sun fiiliksiä, mitä sä tykkäät tästä kirjasta, niin mä jaan niitä mun omassa storissa sitten oli Instagramissa. No niin, Isla. Niin. Aloitetaanko? Ja! Nyt laita silmät kiinni, mä laitan ensimmäisen asian sinne. Ei saa kurkkii. Ei kurkkii. Nyt sä laitat molemmat kädet sinne. Sä et saa kattoo, sun pitää vaan käsillä arvaa, mikä se on. Mä tiedän. No mikä se on? Se on meikkijuttu. Mikä meikkijuttu? Mistä sä tiesit? Näytä vaan. Aa, sä arvasit. Oliko siis pelottavaa laittaa kädet sisään? Mato. Ei ollut mato. Hyvä, sä arvasit ekan heti. Mutta me ei ole ehditty kaivaa matoi, kun adot ei löydy. Missä tiedät, että et ei ole ehtinyt? Ehditkä. Ehkä? Okei, nyt saa. Kukka. Oliko sekin noin helppo? Ei kukkia saa repiä. Se oli tota... Anna. Missä tiesit? Siitä kun sinulla oli pää ja myös tämmönen mekko ja jalat. Mutta oishan se voinut olla Elsakin. Sukka. Älä ota pois, arvaile lisää. Se on kosteuspyyhe. Joo. Tällä. Tää oli eka mitä sä et arvannut ihan heti. Mut ei täskään mennyt kuin pari sekkaa. Hyvä koppi. Kiitos. Viimeinen on vähän ällöttävä. Mikä? Pansko. Miten sä tiesit senkin? Oli arvaamista. No arvaa mitä. Sä tiesit nää kaikki niin nopea, niin saat bonuskierroksen. Isla meni pesee käsiä, joten mä ajattelin tässä vaiheessa tulla kysymään sulta, että mitä ruudottomia puuhia sä tykkäät tehdä sun arjessa? Eli mikä on semmoista kivaa tekemistä ilman älylaitteita, kännykkää, telkkaria, tablettia? Ja tosiaan kaikki nämä puuhat on jaettu vielä 8 eri symbolin alle täällä kirjassa. Ja tämä arvo on mikä leikki on luontosymbolin alla. Ja muita tällaisia luontoteemaisia leikkejä ulkona on esimerkiksi suunnistus pimeessä, tai arkeologi, tai tunnustelupolku. Mutta niistä löydät sitten lisää sieltä kirjasta. Tää asiat on ruokasyötävää. Please, ruokaa vai? Niin. No ehkä. Nyt silmät kiinni. Mikä se on? Mitä? Miten sä taas arvasit? Kumi. Hei! Mitä tiedät kaikki? Tätä sä et tiedä. En kerro. Kerro? Mikä se on? Se on saksapähkinä. Sä tiesit. Ja vielä noin tarkasti. Mikä se on? Tuoli. Vessanpönttö. Joo. Mikä tässä leikissä oli kaikkein mukavinta sun mielestä? Se oli kivointa se
Se Bansku. Bansku. Miksi? Siksi, kun se oli hyvä. Entä mä laitan lisää? No en mä tiedä, mitä mä laitan, kun sä arvoit kaikki. Mä laitan se tyhjäksi ja sitten keksin, mitä mä nyt arvoin. Mitä sä olisit laittanut? Mä olisin laittanut matuja. Jos taisi olla joku tämmönen arvauskilpailu, niin mä olisin hävinnyt tämän ihan totaalisesti. Mä en olisi ikinä uskonut, että Isla arvaa noin nopeasti noin kaikki. Mä ajattelin, että mä olin tosi ovella ja kun mä keksin tosi vaikeita juttuja, mutta se arvasti yli kaikki alle minuutissa. Mutta tää on sellainen, että tätä voisi leikkiä oikeasti jopa synttäreillä mun mielestä. Tää voisi olla lasten synttäreiden ohjelmanumero. Eli tosiaan tommonen laatikko vaan, mihin laitetaan kaksi reikää käsille. Ja sen voi koristella, jos haluaa. Me nyt mentiin tosi matalalla kynnyksellä, koska se on mun teema tässä kirjassa. Jos lasten synttärillä on joku teema, niin totta kai se on kivempaa, jos ne kaikki jutut, mitä sieltä pitää arvata, on sen teeman sisällä. Siinä vinkki siis teille, jotka mietitte lasten synttäreiden ohjelmaa. Mut nyt mä haluan kuulla, että mitä te olisitte laittanut tuonne laatikkoon, niin olisiko teillä ollut jotain parempia ideoita, mitä Isla ei olisi arvannut ihan niin nopeasti. Mä jotenkin feilasin tän ihan totaalisesti. Mut ei se mitään, pääasia oli, että Isla oli hauskaa ja tää oli oikeasti tosi kivaa. Ja nosta peukkuja, jos tykkäsit tästä jaksosta ja tykkäät tästä sarjasta. Ja muista tilaa mun kanava. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi!